Cause it's over. Yeah. Joo, meikäläinen tosiaan ja tervetuloa Skywarsien pariin. Pelaillaan täällä Karri PvP:n kanssa, mutta pelaillaan tällä kertaa sooloa. Ja hei, tänään on päivä, milloin mun pitäisi tulla leiriltä pois, eli loppuu ne mun valmiiksi kuvatut videot. Ja mä kuvan tähän itse asiassa vaan 2 peliä, eikö näin, Karri? No joo. Otan 2 peliä, päästään helpommalla. Siis kyllähän nää on ihan, tää on ihan ekaa peli, mitä mä pelatan tänään. 80 syy. Rekt. Ui, että... Joo. Joo. Mulla ei ollutkaan blogi tysissä. Karri! Älä tapa mua! Aha. En mä tapaa, kun sä haasot siellä. Tää ei oo tiimaamista, ihmiset. Tää ei oo tiimaamista. Heippa, Karri! Timo Fulli! Housuja. Hihi. Mä oon paras piilopaikka. Onks Karri vielä tulossa? On. Mä voitin tän. Au. Asettu vielä kuollu. Tuo ottais. Ei vitsi. Joo, knokkirodilla tiputti samaan tien. Mulla oli 4 tappua. Come on! Mulla on 2,5 HP. Et saa. Ei saa. Lopeta! Läski olet. Ihan varmaan joku saatana 80 homo. Minecraft-pelaaja, lopeta nyt. Nice. Nyt loppu. Okei, mennään seuraavaan peliin. Me pelataan. Jatketaan. Joo, me jatketaan tästä. Mä en lopeta. Ei mitään taukoja. Eikö näin, Karri? Juu. Ihan raakana. Okei, mä vaihdan backiin. Vaihdan backia tällä hetkellä. Semmoiseen kuin Ubeback. Noniin, nyt on Ubeback käytössä ja... Roastit ja rektaukset jatkukoon! Eikö näin, Karri? Okei, miksi mä kysyn sun mielipidettä kaikkea? Vittu, sille ei mitään väliä. Karri, sä oot ihan persi. Kuka ei kaipaa? Se on lopeta. Me hyppää järveen. Okei? Okay? Joo, mä voin... Okei, okay, anteeksi, mä rakastan sua. Karri, kukaan ei rakasta sua. Kiitos. Kato nyt. Ihmiset antaa sut tappaa minne, koska kukaan ei rakasta sua. Okei. Okay. Koska et sä kellekään oikeesti pärjää, sen takia antaa sun tappaa. Kaikki vaan haluaa eroon susta. Joo. Okei, okay, mä tapoin jonkun. Rippis. Luulta ei mennäs pudottaa mut just täältä. Yrititkin saada. Ihme muukku. Okei, nyt menee vähän ehkä sopimattoman kielenkäytön puolella, mutta sillä ei ole mitään väliä. Totta puhuttaa, se on vaan söpöä. Miksi mä en pysty hypätä mukaan? Ah, lol. Keke. Tapoi itteni just. Mä ajattelin, että siinä olisi vielä yksi silleen, että mä saisin siihen puupalaa alle. Okei, mennään vielä kolmas, koska ei ollut. Eiks niin, Karri? Joo. Kato, mä kysyn taas sun mielipidettä. Ihan vaan sen takia, koska mä ajattelin, että mä oon kiltti sulle, että sä et tapa itteensä. Minecraftissa. Tan. Silleen käy aika usein. No niin käy. Jatko vaan kävelemään voidin. Jos voidin. Elämällä ei mitään väliä kävelemään voidin.
Mä menisin just kuolla. Kuuliko sä ton pamahuksen? Joo. Oikeesti? En nyt oikeesti, mutta... Meillä on siis mun creeperi oli vaan silleen, BOKSIS! Heti kun se näki mut. Koska sä ajattelet, että sä tappaa mut ennen kuin mä joudun tulla sulla. Ja tajuu, että sä oot ihan tyhmä. Kuka kaipaa sua. Mä jatkan. Holy shit! Nyt mä kuolen, Rip! Kuolet. Sit tulee tämmönen... Hei, älä tapaa! Ei! Ennen. No mäkin kuolin. Okei. Kiitos ihan sairaasti. Okei, GG. Kiitti kun katsoitte tämän videon. Jos tykkäsitte, heittäkää tykkäsi, tilatkaa kanava ja roostatkaa Karria kommenteissa. Se olisi seuraava video asti. Ciao!